Akkosuovelta Markon nimi, hei. Nyt katsotaan, miten Fendt-Vaniin otetaan käyttöön tuo RTK-tarkkuus täällä traktorissa. Eli sitä varten traktori pitää tuonne kattoon lisätä tuo SIM-kortti. Eli sen tosiaan saa täältä traktorin sisäpuolelta. Nämä 4 ruuvia otetaan täältä pois, että saadaan tuo verhoilu irti. Kattoverhoilu lähtee sieltä nurkista nykäisemällä sitten irti sen jälkeen, kun ruuvit on irrotettu. Sen jälkeen täällä on 6 kappaletta näitä muttereita, joiden aukaisemiseen tarvitsee 10 mm hylsy. Ja tuo kattoverhoilu lähti 2/5 torksin avaimilla. Sen jälkeen, kun nämä 6 ruuvia täältä sisäkehältä on aukastu, eli 2 edestä ja takaa ja 1 täältä laidolta on aukastu, niin tämä kansi taittuu tästä alas. Tämä nippuside pitää tästä aukasta ja tuolta haittaa tuosta ruuvimessille vääntämällä saadaan tämä sähköliitin tulemaan ulos. Sen jälkeen, kun tämä sähköliitin on täältä poistettu, tuolla näkyy tuommoinen keltainen painike. Siihen hieman painamalla SIM-kortin telakka saadaan tuota tulemaan paremmin esille. Kätevin ottaa jollain pienillä pihteillä se sieltä pois. Tämänä voidaan käyttää ihan laitenettiä tai sitten jotain, esimerkiksi tässä tapauksessa prepaid, kun tämä on esittelykoneesta kyse. Nyt sitten, kun tämä laitetaan takaisin tuonne paikalleensa, niin pitää katsoa huolellisesti, että se menee nimenomaan oikeaan paikkaan tuonne paikallensa tämä SIM-kortin pidike. Nyt sitten pitää muistaa, ennen kuin lähdetään näitä yhteyksiä yrittämään täältä, niin ottaa työkalupakista semmoinen tuo näytön levyinen suurin piirtein kumipatukka-antenni, joka laitetaan tuonne katolle. Sieltä löytyy tämmöinen suoja, hattu. Se otetaan pois ja ruuvataan se antenni sinne paikalle ja sinne ylettyy. Nousee seisomaan tämän vänkärin istuimen päälle, ovi auki ja sieltä varovasti kurottelemalla sen saa sinne laitettua. Asetukset sitten löytyy tuolta ja täällä nyt valitaan. Ja tietenkin edellytykset, että siellä on siellä työkalupakissa se kumipatukka-antenni, niin traktorissaan pitää olla ostettuna silloin se RTK-taso. Eli täältä antennin satelliitin kohdalta me päästään valitsemaan signaalin tyyppi. No 2 ylimmäistä on aina vakiona ja sitten jos otetaan, tai sotan standard-tasoon kuuluvat. Sitten jos otetaan se RTK-taso, niin valitaan täältä RTK-verkko. Ja täältä kun mennään alaspäin, me löydetään lisää näitä asetuksia. Eli palvelun tarjoaja. Meillä esimerkiksi on se DNA. Tämä ei ole täällä listalla. Me kirjoitetaan, eli lisätään tuosta sinne DNA. Ja sitten tänne pitää laittaa yhteyspiste, eli APN. Tämä nyt sitten vähän riippuu siitä, mikä liittymä on käytössä. Eli nyt meillä on prepaid, se on prepaid.dna.fi. Hyvin monella liittymällä tuo on ihan internet ja kaikki pienellä kirjoitettuna. Tähän kohtaan ei tule sitten käyttäjä- ja salasanaa mitään. Hyväksytään sieltä DNA. Nyt lähtee tuo tiimalasi tuolla vähän aikaa pyörimään. Se hakee sinne yhteyksiä. Ja me voidaan tällä aikaa sitten laittaa tänne nämä Antrip-palvelimen tiedot. Eli palvelin, nämähän tulee sitten sieltä esimerkiksi Geotrimmiltä tai tuolta, keneltä sitten ostetaankin tämä tarkennussignaali. Ja nyt laitetaan tämmöiset asetukset tänne. Leika oli se toinen, mitä tuossa yritin saada päähäni. Eli esimerkiksi leikalla tuohon tulee tuommoinen. Kiinnityspiste, nyt kun meillä on tämä uudempi, eli 7 tuo
Novatellin vastaanotin, niin laitetaan MSM5, portti on 7801 ja sitten käyttö- ja salasana tulevat sitten sieltä Leikalta tai Geotrimiltä tai mistä sitten otetaankin se, niin nuo on aina käyttäjäkohtaisia. Ja nekin pitää sitten sinne kirjoittaa juuri oikealla tavalla. Sen jälkeen kun se käyttäjätunnus ja salasana on sinne laitettu, laitetaan tämä luuri tuosta soittamaan. Ja se ottaa silloin, jos meillä on nämä kaikki asetukset täällä oikein, niin luuri jää alas. Ja se saa sitten ne yhteydet sinne kiinni. Eli nyt nähdään, meillä on tarkkuus täällä 0,01 signaali-1 sekunti. Tämän jälkeen pitää olla pelto meillä olemassa, työkone valittuna. Ja sen jälkeen päästään sitten tekemään sinne ajolinjoja.